Marotube. Eli jo. Nyt kuvataan video yöllä. Oh my god. Ja sen takia en voi puhua kovempaa. Ehkä. Pystytkö sä puhua kovempaa? Mulla on yksi ihminen tässä mun vieressä, jota mä en tunne oikein. Ja niin mä vasta heräsin äsken ja eikö mitä? Onks sä humalassa? Siis joo, turha kysyä, että onks mä humalassa, siis mä oon ihan umpihumu. Ei mitään. Se oli jotenkin lagas se ääni jotenkin, en mä tiedä miten nyt pitää vittu. Ei mitä? Ette kuullut mitään. Kai te ehkä. Kuuliks ne mitään? Täällä on musta barbaari. Ammu Omma, ammu. Sä oot niin hyvä pelaa. Oh, headshot. Ei oo varmaan jutut mitä parhaita näin illasta. Huomenna päivänä tulee ehkä 5 videoa. Oh my god. Näin, enemmän. 6 ehkä. Ei pahal, mutta mä teen 500 videoa huomenna päivällä. Mä teen maailmanennätyksen päivässä 500 miljoonaa videoa. Eiks niin? Mitä mä puhun edes? Tiedätkö mitä mä puhun? Hei, frendi. Tiedätkö mitä mä puhun? Keskisormi. Helarisuus on minun juttuni. Minä tykkään olla helari. Siis ei mene mitään pahalla, mutta minä oon helari. Mä menen bunkkeriin. Nyt mä oon bunkkerissa. Miten se toho osuu? Osuu suhu. Katsoppa tätä. Tää on maginen. Hothan hon han. Laukaus. Väärä ase. Tää on hothan hin han hona. Oh. Se osuu siihen. Mitä? Eli joo, mä teen vaan nyt 2 minuutin video ja se mun viimeksi oleva video vähän lagas ja joo. Eiköhän se olisi ensi video, moro.